Pohjois-Karjalassa tilanne näyttää selkeästi sille, että väestön palvelutarve on maan korkeimpia. Ja tämän taustalla on alueen väestön suuri sairastavuus ja myöskin korkea työttömyys. Mutta toisaalta pitää todeta, että esimerkiksi ikääntyneiden laitoshoidon purku on edennyt täysin kansallisten tavoitteiden mukaisesti ja kotihoidon kehittämiseen on panostettu. Pohjois-Karjalan väestön kokemuksissa on keskimääräistä enemmän ongelmia lääkäri- ja hammaslääkäripalvelujen saatavuudessa, mutta toisaalta esimerkiksi perusterveydenhuollon kiireettömän lääkärin vastaanotolle pääsee lainmukaisessa määräajassa. Erikoissairaanhoidossa kiireettömän hoidon odotusajat ovat maan pisimpiä, mutta toisaalta nämä ovat myöskin lainmukaisissa määräajoissa. Sosiaalihuollon palvelujen saatavuudessa huomio kiinnittyy lastensuojelun palvelutarpeen arviointien, aloituksen ja valmistumisen haasteisiin lainmukaisessa määräajassa. Tässä on ollut viimeisimpien tietojen mukaan ongelmia. Pohjois-Karjalassa sosiaali- ja terveystoimen nettokäyttökustannukset ovat keskimääräistä korkeammat, mutta kun otamme huomioon väestön suuren palvelutarpeen, ne ovat selvästi alle maan keskitason. Ja huomioitavaa on myöskin se, että somaattisen erikoissairaanhoidon tuottavuus on maan parhaimpia. Pohjois-Karjalan kanssa on ollut erinomaisen hyvää yhteistyötä koko työn ajan ja mieleen on jäänyt ennen kaikkea alueen potilas- ja asiakastietojärjestelmien yhteneväisyydet ja näiden mahdollistama tehokas tiedolla johtaminen. Ja Pohjois-Karjala ansaitseekin erityiskiitoksen perusterveydenhuollon avosairaanhoidon lääkärikäyntien käyntisyyden kirjausasteesta, joka on 96%. Se on erinomainen tulos.